Tällä hetkellä ollaan NREPin, eli Nordic Real Estate Partnersin Myyrmään Nolistudiosin kohteessa. Ja NREP on siis pohjoismainen vuonna 2005 Tanskassa perustettu kiinteistö, sijoitus- ja kehitysyhtiö. Ja Nolistudios on taas sitten NREPin Suomeen kehittävä hotellikonsepti. Konseptiero on normihotellista siis siinä, että meillä voi 1-2 yöstä niin viipyä ihan niin kuin kuukausiin, ellei jopa vuosi. Eli meillä on ihmisiä täällä, jotka vierailee vain pari päivää ja sitten on majoittuja, jotka kutsuu tätä kodikseen. No meillä on siis kokonaisvaltaisesti kavereilla niin kiinteistön tekninen managerointi. Eli käytännössä laidasta laitaan ihan kaikki, eli luovutuksen jälkeen periaatteessa rakennusten niin kuin tekninen hallinnointi on niin Kaverionilla. Meillä on kaikilla meidän kolmella kohteella on dedikoitu tekninen manageri Kaverionilta ja ennaltaehkäisevää ylläpitotyötä, huoltotyötä, niin sitähän he meillä johtaa. He pitää huolen siis siitä ennakoiden, että niin kuin, tilat ja rakennukset on siinä kunnossa, kuin mitä ne meidän asiakkaille kuuluu ollakin. Jeesailee meitä aika paljon takuuvaiheessa, eli isoja urakoita, niin siinä on yleensä aina pikkasen takuukierroksia, eli ensimmäisen ja toisen vuoden takuukierrokset, niin on mennyt tänne niin kuin teknisen managerin oikeastaan johtamana sitten niin kuin meidän käyttäjän puolesta. Että tavallaan ehkä siinä on yksi asia, mistä tykkää, niin Kaverion on pystynyt minun näkökulmasta tarjoamaan niin kuin tällaista pitkäjänteistä yhteistyötä. Eli meillä on ollut alusta saakka noille sama tekninen manageri, ja se on niin kuin nykypäivän melko harvinaista. Ja tämän myötä tällä meidän teknisellä managerilla on myös henkilökohtainen niin kuin tietotaito, just spesifisti meidän tuotetta ja sen kehittämistä kohtaan kasvanut tosi paljon.